Hei, tämä video on tuotettu Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksen osarahoittamassa tarkastelussa matkailualan työntekijäkokemushankkeessa ja se on osa esimiehille suunnattua positiivinen työntekijäkokemusopasta ja pohdintapakkaa. Tämä opas ja sen liitteenä oleva pohdintapakka tarjoavat sinulle avaimet positiivisen työntekijäkokemuksen tuottamiseen. Voit hyödyntää materiaaleista saatavaa tietoa arjen esimiestyössä, esimerkiksi osana henkilöstötoimintojen tai johtamisen osaamisen kehittämistä. Löydät esitellyt materiaalit matkailun APC-sivustolta. Olet lämpimästi tervetullut matkalle kohti positiivista työntekijäkokemusta. Matkamme kohti positiivista työntekijäkokemusta rakentuu seuraavien vaiheiden varrelle. Ennen työsuhdetta, työsuhteen aikana ja työsuhteen jälkeen. Ensiksi on kuitenkin hyvä perehtyä lyhyesti työntekijäkokemuksen ja työntekijäymmärryksen käsitteisiin. Työntekijäkokemukset syntyvät työyhteisön käytännöissä ja arjen vuorovaikutuksessa. Positiivinen työntekijäkokemus auttaa työntekijää voimaan hyvin, oppimaan uutta ja onnistumaan työssään. Työntekijäkokemuksen johtamisessa on kyse lähestymistavasta, sillä yksilölliset kokemukset vaativat yksilöllistä johtamista. Positiivisen työntekijäkokemuksen muodostumisessa organisaation ja henkilökohtaisten identiteettien ja arvojen kohtaamisella on suuri merkitys. Me työntekijät haluamme työskennellä sellaisessa työpaikassa, jonka toiminta edustaa samankaltaisia arvoja oman arvomaailmamme kanssa. Työntekijäkokemuksen kokonaisvaltainen johtaminen vaatii työntekijöiden tuntemista ja ymmärtämistä yksilöinä. Näin työntekijä voidaan tukea ja kannustaa oikealla tavalla. Johtamalla työntekijöitä heidän persoonallisuus ja vahvuudet huomioiden, työntekijän on mahdollista kokea arvokkaita onnistumisia työssään. Työntekijäkokemus muodostuu työyhteisön arjen käytänteissä, kun työntekijä osallistuu muun muassa rekrytointiin, perehdyttämiseen, työyhteisön ilmapiirin kehittämiseen, motivointiin, osaamisen kehittämiseen ja työhyvinvoinnin edistämiseen. Työntekijän tasavertainen kohtelu ja esimiehen ja työntekijän välinen luottamus muodostavat tärkeän perustan positiivisen työntekijäkokemuksen rakentamiselle. Positiivisen työntekijäkokemuksen avaintekijöitä ovatkin yksilöllinen huomioiminen, vahvuuksien tunnistaminen ja hyödyntäminen, avoimuus ja yhteisten pelisääntöjen sopiminen sekä työhyvinvointiin panostaminen. Mielikuvat tulevasta työpaikasta alkavat muotoutua jo ennen kontaktia työnantajaan. Nämä mielikuvat muodostuvat, kun työntekijä etsii tietoa työtehtävästä, työpaikasta ja toimialasta niin verkosta kuin tuttaviltaan. Näin ollen jo ennen varsinaista työsuhdetta työntekijälle muodostuu erilaisia odotuksia ja tarpeita liittyen työhön, työnantajaan ja työyhteisöön. Rekrytointiprosessin aikana mielikuvat ja todellisuus organisaation edustajista ja toimintatavoista kohtaavat ensimmäistä kertaa. Seuraavaksi tarkastellaankin esimerkkinä rekrytointiprosessia ja sitä, miten voit hyödyntää tätä opasta ja sen mukana olevaa pohdintapakkaa työntekijäkokemuksen kehittämisessä ennen varsinaista työsuhdetta. Työnantaja voi vaikuttaa etukäteen muodostuviin mielikuviin monilla tavoin, joten positiivisen työntekijäkokemuksen kehittäminen on hyvä aloittaa jo ennen varsinaisen työsuhteen alkua. Rekrytointiprosessissa onnistuminen on yritykselle tärkeää, sillä siinä luodaan ensimmäinen suora kontakti potentiaaliseen työntekijään. Selkeys ja totuudenmukaisuus hakuprosessissa palvelee molempia osapuolia ja vaikuttaa työnhakijan kuvaan yrityksestä. On tärkeää luoda työntekijälle mahdollisimman rehellinen kuva niin työtehtävästä, yrityksestä kuin yrityskulttuuristakin. Onhan tavoitteena löytää oikea työntekijä oikeaan työtehtävään. Rekrytoidessa kannattaa myös panostaa selkeyteen ja helppouteen ja pohtia työnhakijasta kerättävän tiedon määrää, jotta esimerkiksi hakulomake olisi mahdollisimman käyttäjäystävällinen. Myös uusilta työntekijöiltä kannattaa tiedustella, muuttuiko heidän rekrytointiprosessin aikana saamansa mielikuva erilaiseksi yrityksen arjessa työskennellessä.
Tällä tavoin saat arvokasta tietoa rekrytointiprosessissa muodostuvien mielikuvien kehittämiseen. Voit aloittaa yrityksesi rekrytointiprosessin tarkastelun pohtimalla prosessinne vahvuuksia ja mahdollisia kehittämiskohteita. Pohdintapakan kortin avulla voit tarkastella, miten työntekijäkokemukseen vaikuttavat elementit toteutuvat jo omassa rekrytointiprosessissanne. Tutustu muihin työntekijäkokemuksen vaiheisiin sekä positiivisen työntekijäkokemuksen oppaaseen ja pohdintapakkaan matkailun ABC-sivustolla.